No niin, katsotaan vaan näkkiinkö siinä mitään. Muistin minä, että mullahan on tämmönen klipsitelinekin, minkä pystyy niinku putkiin laittamaan kiinni tai johonkin kelekan ohjaustankoon tai jonnekin. Eilen tää löysin toi. Kokeilla tämmöstä. Mä muistan, että se oli tuossa pressutelineessä oli putki tuolla ylhäällä, vaan ei se ollutkaan. Minä se on siihen saanut hyvin kiinni, niin saapin noita lyhyempiä matkaa joko aijaa tuosta niin te vaakalta, vaikka vaakalta saanut puolta tänne korkun paikalle. Eipä se ollut onnistunut laittaa siitä. Ei tänne, tänne yllättävän vähän on kyllä tullut puuta nyt tämän viikon aikana, että omalla purulla. Minä luulin, että se on tuota, no, pihaa pommitettu täytten keskiviikkoon mennessä, vaan ei tämä enää olevan niin keskiviikko nyt oli. Märkää on. Se varmaan 8 tuntia satoi tänään niin kaatamalla vettä. 3 aikaa mitä minä kotona olin, niin yöllä ja 11 hujakolla heräsin, niin samalla lailla satoi. Helvetti kun oristin onkelissa. Samalla lailla satoi vettä silloin. Oli 9 aikaa kun vessassa kävi. Millä on tuo meinaa niinku kessää pitää. Kiire tulla, jos meinaa ennen lumia niin helvetti viätellä vielä. Naakin vaan tasaisesti. Vaihtokuorma tuli ja puraan tämä nyt tänne tehtaalle ja sitten lähden tuohon. Mitähän tässä tulee 40 kilometriä, niin otan siitä sullia kyytiä tai kemmiin käydä viemässä sinne joku kuorma. Oli tuota tälle viikolle. Käyvä sielläkin, ei sinne ei kyllä hirmuisesti polttele lähtee, mutta ei se auta. Ei se auta, kun turvakengät kaivaa sivuluotosta. Lähteekään. Meille illalla oli tuota eilinen vuoro, niin tuki ajaa hommia tuolla peräkkää, ajettiin toisen auton kanssa. Ja mä menin puhelimessa häpäyttää sen. En kehannut alkaa edes vilhimaamaan, kun siinä ei tuossa saa puhuttua tuonne vilimille mitään. Tarviiko tuota nyt joka päivä kuvata? Lähteekö nuo kaikki? Se ei tässä se huomaa, että tuo koiran pien nuue, mutta en halua luopua. Tähän on kyllä nyt viikon aikana tykästynyt melko hyvin. Hätäaseen painaa.
niitä lyhyitä tuota sullikkoissa. Tasaan esimerkiksi tasamittaiseksi, että ne ei oo tuota tehneet semmoista pesäpalloa ja lipputankkoa tuota. Kukaan on lastata näitä kyyttiä. Kun edettä, niin mä otan kuusia. No itse asiassa se taittaa muuten tuossa ollakin minun purkamat puut just tuossa takana. Siinä oli pinolappu tuolla missä koura oli. Tänä on niin tuota, siihen kohtaan pori oli. On siihen joku korva tullut tuohon, kun oli tyhjä melkein tuo pino. Sillä aamu yöllä. Tätä autosta ei nostella vähän tuohon, niin ei tuu tuota. Nostella tuo noita ristirasti. Oli viime pyhänä tuon Powertruck-soija. Sitähän meidän kylälle tuli tuota puuautojen ykkösluokka tai ykköspalakinto Savilahti Okkeri. Sittenpä toiseksi paras maalaus oli. Onnittelut vaan siihen naapuriin, se on se omistaja asuu siinä. Mitä minä sanon, 2,5 kilometriä minusta. No sehän on Lapissa, niin naapuri voi sanoa. Pitäis käydä melkein kysymässä siitä, että onnistuisiko joskus tehdä tuota. Vähän semmonen lähempi tuota, niin esittely sitä autosta. Jotka ei ole nähnyt sitä eikä käynyt Powertruckissa kahtomassa. Voit käydä, kun se kerran siinä niin sanotusti nurkan takana on se auto. Se on kyllä tyylikäs auto. Minä viime talvena sitä muutaman kerran kävin kahtomassa. Hallilla kelekalla, kun ei ole ohi siitä. Kävin kahtomassa, niin se on kyllä viimeisen päälle rakennettu. Rakennettu ja laitettu. Pari maailma kohtaa. Ja meneekö täydellisesti. Semmonen tässä voisi olla niin vähän jutuaiheita tai videoaiheita. Toivottavasti pärjää yhtä hyvin tuolla. Mikä se on? Onko se Nordic Drop tai Trailer Truck Meeting? Mikä se on niin viralliselta nimeltä? Mutta eikö se niin kuin Nordic Drop se on? Nyt tuota Mantorpissa. Onko se viimeinen viikonloppu? Toivottavasti menestyy sielläkin yhtä hyvin. No, niitä on tuolla. Etelässä on kovia autorakentajia, että se on varmaan kovaa kilpaa. Kovaa kilpaa, kun ne kärryä myöten tuunaavat siellä.
Melko paljon parkkia on tuossa rungon päällä, että käyn melkein polttelemassa vähemmäksi. Niin. Tukkia ajettu tämä päivä ja eilinen ilta ja yö. Korkea pino on kohta. Oh. Oh, eipä ole koko pihaa täältetty tuon korkean kassan laitettu. No. See you.